Ääntärin käpälä. Mitä pussukasta tulee? Mitä pussukasta tulee? Hei kun keikui, oikein mahtavaa joulun odotusta kaikille. Tänäänhän on tiistai 19. päivä ja olisi aika avata taas pussukkaluukkuja ja katsoa mitä sieltä löytyy. Kuinka maltan odottaa. Mutta ennen sitä sytytetään taas tää hurjan jouluinen kynttilä. Ja tontut on taas laiskotelleet, ne pikkupirulaiset, ja jättäneet paketoimatta tämän päivän pussukkaluukun. Sentään on saaneet ton numero 19 lätkästyä tuohon kylkeen, että tiedän, että mikä päivä on kyseessä. Ja mitä täällä on kyseessä? Tää boksi oikeastaan voitais mennä tuohon kyökin puolelle unboxaamaan ja asentamaan. Ja tässä laatikossahan meillä on aktiivihiilisuodatin tuohon Bora S Pure Pursu. Eli tää Bora S Pure Pursu on tää mun liesi, mikä toimii tällä aktiivihiilisuodattimella. Eli tässä ei ole mitään erillistä hormia, mikä puskisi sen höyryn ja rasvat tonne jonnekin huitsin Nevadaan, vaan tää aktiivihiilisuodatin puhdistaa sen ilman. Ja tää Borahan on siitä älykäs vehje, että se itse osaa kertoa, että koska olisi aika vaihtaa tää aktiivihiilisuodatin, ja mistä se tiedetään, että se haluu, että vaihdetaan tää suodatin, niin on se, kun pistetään liesi päälle, niin tähän ilmestyy tämmönen F-kirja, mikä meinaa just ota filtteriä. Ja kyllähän tää Bora siis toimii tällä vanhalla filterilläkin, että se ei saman tien lopeta sitä toimintaa, mutta onhan toi ihan selvä signaali siitä, että se ei tule ihan hirveän pitkää kuitenkaan toimimaan sillä vanhalla filterillä. Eli jos halutaan jatkaa ruoanlaittoa, niin pitää toimia sen mukaisesti ja vaihtaa toi suodatin. Eli ihan ekaksi poistetaan tää höyryn ohjausritilä. Tää lähtee ihan vaan nostamalla. Sitten seuraavaksi tässä on tämmönen ruostumattomasta teräksestä tehty rasvasuodatin. Ja tähän rasvasuodattimeen myös jää tämmöiset isommat roskat, eli esimerkiksi nuudelinpalaset ja makaronit sun muuta. Tähän rasvasuodattimeen muistaakseni mahtuu noin 1,5 desiä nestettä, eli jos tuota vähän kiehuu joku yli, niin se ei haittaa, se jää tänne kuppiin ja sen saa sieltä helposti pois. Ja nämä osathan on semmosia, että nämä vähän niinku reissussa rähjääntyy ja kokatessa pikkusen likaantuu, niin nämä voidaan pestä tuossa astianpesukoneessa maksimissaan 65 asteessa. Eli ei mitään tehopesua, vaan ihan tommonen kevyt normipesu tai sitten ihan ekopesu, mutta alle 65 astetta. Sitten poistetaan se itse aktiivihiilisuodatin täältä Boran syövereistä. Eli täältä reiästä löytyy tämmönen aktiivihiilisuodattimen vaihtoläppä, mikä irrotetaan enste. Ja tämähän lähtee ihan vetämällä. Nyt kun vaihtoläppä on poistettu, niin aktiivihiilisuodattimen valkoinen pää sieltä rupeaa pikkusen pilkistämään. Siinä on semmonen pikkunen, vähän niin kuin kantokahva tuossa päässä, mistä vedetään se ulos, ja se pitää pyöräyttää semmoiseksi rinkulan muotoiseksi, että sen saa nostettua tuota reiästä ylös. Tää on hyvin tiukka vetää tuota ulos, mutta kyllä se tulee, kun sen saa kunnolla tällain rullalle. Jos se nyt ihan väärin muista, niin 500 tuntia on yhden aktiivihiilisuodattimen käyttöikä. Sitten avataan uusi paketti. Siinä on asennusohjeet ja sitten itse uusi aktiivihiilisuodatin. Otetaan pussista ulos ja pujotellaan takas tonne paikoilleen. Tässä on hyvä katsoa. Täällä on tää top, eli mikä tulee ylöspäin, ja nuoli, mikä menee tonne edeltä, kun pyöräytetään se tonne paikoilleen. Ja ohjeissa sanotaan, että näistä lamelleista saa myös hyvin herkästi ottaa kiinni, eli se ei haittaa, jos siitä joutuu vähän auttaa tuossa asennusvaiheessa. Ja sitten tietysti tämä aktiivihiilisuodattimen vaihtoläppä. Sitten rasvasuodatin ja höyryn ohjausritilä. Nyt nämä itse osat on vaihdettu tänne Boran sisälle, mutta vielä käydään asiakasvalikosta nollaamassa toi aktiivihiilisuodatin.
laite päälle. Painetaan tuosta nollan kohdalta. Noin, ja asiakasvalikko aukeaa. Tämä ensimmäinen on merkkiäänen voimakkuus. Kakkosvalikko on lapsilukko. Ja tämä kolmas valikko on, mitä me nyt tässä etsiskellään. Eli nollaus tapahtuu, kun painetaan tätä ropellin kuvaketta pitkään. Se piippas, eli nyt on aktiivihiilisuodatin nollattu. Ja nämä valikothan tallentuu tänne automaattisesti, ei tarvii mitään ihme kommervenkkejä. Voidaan sammuttaa liesi ja laittaa uudestaan päälle, niin ei pitäisi enää F:n vilkkua siinä. Tällä kertaa nyt ei sitten syötykään eikä juotukaan mitään herkkuja, mutta on se hyvä välillä pitää vähän herkuttomiakin päiviä tässä joulun alla. Toki ruoanlaittovehkeistäkin on hyvä pitää huolta ja huoltaa niitä aina aika ajoin, että ne toimii myös sitten jatkossakin ja pitkään. Nähdään taas huomenna, oikein hyvää joulun odotusta vielä kerran.